Joo, tervetuloa linjoille. Makiapodin uusin jakso. Kannattaa olla alkemisti, pimeyden mentalisti. Tää laini on Ulla ja Snoopi, Freestyle Rap-kollektiivin. Freestyle Rapissa kanavoituu viisaus siitä, kuinka kannattaa olla alkemisti, eli pimeyden mentalisti. Ja tässä jaksossa mä kerron siitä, että mitä tää tarkoittaa ylipäätään. Eli mä tuun puhumaan radikaalista vastuullisuudesta ja tunnealkemian perusteista. Elikkä tunnealkemian perusteet menee siihen, että kaikki energia on neutraalia. Ihmismieli ja meidän kulttuuriset ohjelmoinnit opettaa meille, että mikä on oikea tai väärä. Ja sen perusteella me arvotetaan elämässä, että mikä on väärin ja mikä on oikein. Se on todella inhimillistä ja niin sen kuuluukin olla. Mutta jotta me voitaisiin nauttia täysillä tästä äärimmäisen polarisoituneesta ja erikoisesta maailmasta, jossa me eletään nykypäivänä, niin me voidaan omaksua tällainen radikaali vastuullisuus siitä, että me ollaan vastuussa meidän omasta energiasta ja siitä, että millaiset energiat meidän systeemissä vaikuttaa. Ja senpä takia me voidaan harjoittaa tätä tunnealkemiaa, eli sen kärsimyksen ja kivun ja pahuuden alkemisointia hyvyydeksi ja voimaksi. Ja tätä mä opetan kaikissa mun meditaatioissa, ja tää alun perin on esitelty Carolyn Elliotin Existential King-kirjassa, jossa tämä Carolyn Elliot hienosti punoo yhteen viisausperinteistä sen siistin opetuksen, että me voidaan ja saadaan nauttia elämästä kaikki ne pahuuksineen ja hirveyksineen, ja joku osa meistä haluaa kärsiä. Ja se on se meidän alitajuinen varjo, se sisäinen paholainen, joka on halunnut luoda tällaisen todellisuuden, missä on äärimmäistä kärsimystä. Ja mä tiedän, että meidän mielellä on hirveästi vastakkainasetteluja tähän, koska maailma on hirveä paikka ja siellä tapahtuu hirveitä asioita. Ja tämän harjoituksen tarkoitus ei ole mitenkään väittää, että ei olisi olemassa pahuutta, mutta kehollisen tunnealkemian kautta me voidaan nousta sen yläpuolelle, ja siitä huolimatta, että vaikka elämässä tapahtuu ikäviä asioita, niin me voidaan voimaantua ja me voidaan alkemisoida se pahuuden energia ja luoda hyvää kaikesta siitä kärsimyksestä huolimatta. Tämä on monimutkainen esoteerinen ajattelutapa, ja mä ymmärrän, että tämä ei välttämättä heti aukee, että tämä pitää oppia omassa harjoituksessa ja oman kehollisen kokemuksen kautta, että miten tämä tunnealkemian magia oikeasti toimii. Mutta ensisijaisesti mä haluan muistuttaa siitä, että se radikaali vastuunottaminen, että me radikaalisti päätetään, että minä otan vastuun omasta energiastani, kävi mitä kävi. Eli hypätään kokonaan pois siitä uhrimentaliteetista, mikä meihin on iskostettu, että kun on niin paljon tätä vääryyttä ja ei jaksa olla ja niin kuin pitäisi pelastaa maailmaa ja näin poispäin, niin otetaan vastuu siitä, että ei mennä siihen tarinaan, vaan luodaan kokonaan uusi tarina, joka on niinkin nurinkurinen, että me hyväksytään se pahuus osana itseämme ja osana tätä todellisuutta. Ja kun me hyväksytään se, niin silloin me pystytään vasta oikeasti muuttaa myös sitä todellisuutta ja tuomaan enemmän sitä hyvää ja rakkautta elämään, kun me ei vastusteta sitä pahuutta ja keskitetä meidän energiaa siihen vastustamiseen, koska se menee vaan hukkaan sitten. Eli jos me halutaan omassa elämässä saada niitä massiivisia hyötyjä tästä filosofiasta ja tästä työskentelystä, niin meidän pitää ensisijaisesti hyväksyä ja kantaa vastuu siitä, että se sama pahuus, mitä me nähdään maailmassa, niin on myös meidän sisällä. Ja me ei olla mitenkään erillisiä siitä. Ja me ollaan osa tätä todellisuutta. Pahuus on olemassa opettaakseen meitä. Ja jokaisen meidän sisällä on tämä pahuus.
Ja meidän todellisuus, tämä fyysinen todellisuus, rakentuu näille polariteeteille. Ja jotta me voidaan ylipäätään kokea hyvää, niin silloin täytyy olla se vastapari, eli se niin sanottu pahuus. Mutta energian tasolla tämä energia on siis neutraalia. Eli jos otetaan vaikka esimerkkinä, jotta voidaan ymmärtää tätä monimutkaista kokonaisuutta paremmin, se, että häpeän energia. Häpeähän ajatellaan, että se on ikävä tunne ja sitä halutaan vältellä. Me ei haluta häpäistä itseämme ja me ei haluta kokea häpeää. Mutta mitä enemmän me vältellään sitä häpeää, sitä haastavampaa meillä on oikeasti kokea sitä. Ja silloin kun me ei pystytä kokemaan sitä, niin se jää meidän kehoon ja tukkii meidän energian. Ja sillä tavoin me ei myöskään pystytä kokemaan rakkautta ja nautintoa niin paljon, koska siellä on sitä tukkeutunutta energiaa, tunne-energiaa, eli tunteita kehossa, fyysisellä tasolla. Eli jos sä haluat oikeasti vapautua häpeästä tai mistä tahansa muusta vaikeasta, nihkeästä tunteesta, niin sun pitää opetella sun omassa henkisessä harjoituksessa, meditaatiossa, turvallisesta tilasta käsin, omassa rituaalissa, omassa kodissa, kun sä oot turvassa, niin oleen siinä häpeän energiassa, neutraalissa paikassa, niin silloin sillä häpeän energialla ei ole niin vahvaa voimaa suhun silloin, kun se tulee tosielämän tilanteissa. Eli me luodaan tällaista hermostollista sietoikkunaa kehoon, ylläpitää sitä häpeää kehossa, jotta me voidaan sitten paremmin olla läsnä niissä tilanteissa, kun meidät häpäistään tai me koetaan häpeää elämässä, ja silloin sillä ei ole niin vahvoja alitajuisia vaikutuksia meihin. Eli tämä häpeätyöskentely tai ylipäätään tunnealkemia ja pimeyden mentalismi on nimenomaan sitä varjotyötä, jota Siskojen salaseurassa opiskellaan ja ollaan läsnä niille varjoille ja hyväksytään ne alitajuiset varjot, jotta ne ei enää alitajuisesti ohjaile meitä. Eli me tuodaan tietoisuuden valoon ne energiat, mitkä vallitsee meidän energiaelämässä, jotta me vapaudutaan niistä. Mä tiedän tälleen sanallisesti tämä kuulostaa todella vaikealta käsittää. Tämä on kehollinen kokemus. Mä oon itse käynyt tämän polun läpi, tehnyt näitä harjoituksia, tehnyt tunnealkemian meditaatiota pitkään ja harjoittanut mun omassa taiteessa ja työssä tätä häpeätyöskentelyä tosi paljon. Ja se on tuonut mulle aivan mielettömiä hedelmiä. Ja mua ei juurikaan enää rajoita häpeän tunne. Ja se ei tarkoita sitä, että mä nyt lähtisin tekemään pahoja asioita ihmisille, koska mä en enää häpeä, vaan mä luotan siihen, että mulla on kuitenkin se moraalinen kompassi ja etiikka myöskin siinä, mikä luontaisesti estää sen, että enhän mä nyt lähde vahingoittamaan muita, koska se on sitten taas viisausperinteiden toinen osapuoli, mistä puhun jossain toisessa jaksossa, tämä kestävän voimaantumisen filosofia ja magian etiikka. Siitä on tulossa sen oma luentonsa, joten älkää pelätkö omaa voimaanne ja luottakaa siihen, että teidän moraalinen kompassi kyllä myös kehittyy, kun teette työtä myös sen kanssa, mutta se on aihe erikseen. Joten mennään tässä jaksossa nyt vielä syvemmälle tähän tunnealkemiaan ja pimeyden mentalismiin. Mä oon ottanut tähän nyt esimerkiksi vielä tässä sanallisessa osuudessa 7 kuolemansyntiä kristinuskosta on hyvät esimerkit siihen, että miten pahuus ihmisyydessä ylipäätään ilmenee, ja käytän sitä nyt kontekstina siihen, että pystyn teille valottamaan paremmin, että mitä se tunnealkemia ja varjotyö oikeasti sitten on. Ja kun mä oon kertonut näistä, niin mennään sitten lopuksi siihen meditaatioon, missä pääset kehollisesti kokemaan, että mitä se tunnealkemiatyö on, ja sitä kautta ymmärtää paremmin tätä teemaa ja oppiin tästä varjotyöstä. Eli mennään ensimmäiseen kuolemansyntiin. Ahneuden kuolemansynti. Eli liiallinen ahneus vie meidät turmioon ja aiheuttaa pahuutta ja kärsimystä muille ja meille itsellemme.
No, mikä on ahneuden vastakohta? Se on kiitollisuus. Ja senpä takia ahneus on loistava teema tehdä varjotyötä tunnealkemia meditaatiossa, jossa sä voit istua sen kanssa, että sussa on olemassa tämä ahneuden siemen tai inhimillinen pahuus, kyky olla liian ahne. Ja nykykulttuurihan palkitsee ahneudesta ja sen takia meillä on esimerkiksi tällaista globaalisti merkittävää eriarvoisuutta todella paljon ja rikkaudet kasaantuu ihmisille, koska siellä on tämä ahneuden energia keräämässä näitä rikkauksia tietyille tahoille. Ja silloin ihminen, joka menestyy taloudellisesti, niin ei koskaan koe sitä riittävyyden tunnetta ja kiitollisuutta siitä, mitä hänellä on, vaan hän koko ajan ahnehtii ja hamstraa itselleen lisää, mikä aiheuttaa inhimillistä kärsimystä koko maailmaan. Ja jotta me voidaan vapautua tästä ahneuden demonista, niin sanotusta demonista, niin me voidaan opetella transformoimaan tämä ahneuden energia siihen vastakohtaan, eli siihen polariteettiin, eli kiitollisuuteen. Eli tässä on ensimmäinen kuolemansynti selitettynä tämän tunnealkemian perusteiden kautta. Eli voit pohtia, mitä tämä sulle omalla kohdalla tarkoittaa ja miten sä voit opetella oleen elämässä kiitollinen siitä, mitä sulla on jo nyt. Ja mennään siihen syvemmin vielä tuossa jakson lopussa, kun tehdään toi manifestaatio, meditaatio, missä mä opetan teille, että mitä on tämä manifestaatio, kehollinen manifestaatiotyö ylipäätään. Joo, mennään sitten tähän toiseen kuolemansyntiin, eli yleensyönti, addiktio. Eli yleensyönti on tämän kuolemansynnin nimi ja se ilmenee addiktiona. Eli tätäkin näkee meidän kulttuurista tosi paljon. Meidän kulttuuri perustuu addiktiokäyttäytymiselle ja talous pyörii pitkälti sillä, että ihmiset jatkuvasti vaativat lisää ja lisää, eivätkä koskaan koe kylläisyyttä. Niin tähän vastakohta, eli tällaiseen rajattomuuteen sen kanssa, että mitä me hankitaan, oli se sitten minkälaista addiktiokäyttäytymistä tahansa, oli se niin kuin seksuaalista, päihteisiin liittyvää, viihteen käyttöön liittyvää, pornoon liittyvää, mitä tahansa, rahan hamstraamiseen liittyvää, niin siihen lääke on kurinalaisuus ja terveet rajat ja sen tunnistaminen, että kuinka paljon meille on tarpeeksi. Ja tämä myös liittyy vahvasti tuohon kiitollisuuden teemaan. Eli addiktion, kuolemansynnin me voidaan transformoida opettelemalla kurinalaisuutta ja terveitä rajoja. Tässä toinen esimerkki. Ja kolmas esimerkki on sitten tämä viha ja tuomitseminen, mikä on kolmas kuolemansynti. Ja tähän vastalääke on kärsivällisyys ja anteeksianto. Ja kuten huomaatte, niin nämä molemmat polariteetit, hyvyys ja pahuus, kuolemansynti ja vastalääke, on tosi inhimillisiä asioita ja kahden energeettisen ääripään kaksi polariteettia, joiden välillä meidän on tehtävä henkisinä olentoina, jos me halutaan kulkea radikaalin vastuunkannon polkua, niin pitää huolta siitä, että me opetellaan oleen siinä kärsivällisyyden ja anteeksiannon energiassa enemmän kuin me ollaan siinä vihan ja tuomitsemisen energiassa. Ja totta kai me ollaan inhimillisiä olentoja, jokainen välillä palaa takaisin niihin alavirettäisiin tunteisiin, jotka sitten on niitä niin sanottuja pahaa tai syntiä niin sanotusti. Niin ollaan myös itsellemme anteeksiantavaisia ja kärsivällisiä sen kanssa, että on tosi inhimillistä kokea vihaa ja tuomitsemista, mutta me voidaan myös ottaa se vihan ja tuomitsemisen energia ja työskennellä sen kanssa tunnealkemisaation meditaatiossa, jotta me pystytään olemaan vahvemmin läsnä tosielämän tilanteessa sille tunteelle ja sitä kautta ei reagoida siihen. Kun me opitaan olemaan läsnä tunteille, niin me opetaan käsittelemään ne kehon tasolla ja silloin me ei reagoida ja käyttäydytä niiden mukaan, jolloin me ei luoda elämään negatiivisia tapahtumasarjoja. Eli meidän magia on silloin enemmän rakkaudellista
kun me tiedostetaan, mitä me ollaan tekemässä ja millä energialla me tehdään asioita. Yes. Sitten on tämä 4. kuolemansynti, kateus. Kateuden vastalääke on inspiraatio. Ja kateuden energia voidaan myös alkemisoida. Tunnealkemisaatio meditaatiossa, ja sen voi alkemisoida inspiraatioksi. Ja kuten mä tuossa alussa selitin siitä, että miten kaikki energia on neutraalia ja meidän mieli ja meidän sosiaaliset konstruktiot luo sille sen, että onko se tunne paha vai hyvä, niin jos ajatellaan, että sulla on kateuden tunne, jos sä hyväksyt sen, että sulla on kateuden tunne, niin sä pystyt työskentelemään sen kateuden tunteen kanssa kehollisesti, tunteen missä kohtaa sun kehoa se on, miltä se tuntuu, ja sitä kautta transformoimaan sen inspiraatioksi, mikä sitten on korkeavärittäisempi energia, jonka kanssa sun kannattaa tehdä magiaa, koska inspiraatiosta lähtee ihan supersiistejä juttuja, kun taas kateuden energiasta ei niinkään. Yes. Okei, mennään seuraavaan kuolemansyntiin, eli ylpeys. Ylpeyden vastalääke on terve itsetunto, nöyrä, mutta vahva ego. Eli terve ego. Eli sä tiedostat, että sä saat olla ylpeä itsestäsi, mutta sä et anna sen ylpeyden nousta sinne hattuun. Eli tämänkin kanssa voidaan tehdä tunnealkemisaatiotyötä, jotta me saadaan se tunneenergia alkemisoitua sellaiseen muotoon, että me ei tehdä elämässä sellaisia valintoja ja luoda sellaisia tapahtumaketjuja, jotka on siitä negatiivisesta ylpeyden energiasta käsin, vaan tulee terveen itsetunnon, vahvan mutta nöyrän egon paikasta. Tässä on nyt tullut aika paljon asiaa. Mulla on vielä 2 kuolemansyntiä käymättä tässä, mitä mä käytän esimerkkeinä tässä tunnealkemisaatiotyössä. Ja otetaan pieni tauko. Mä muistutan sua, että sä voit kuunnella tämän jakson koska tahansa uudestaan, ja ei hätää, jos tää teema ei sulle täysin vielä aukee. Mä oon opiskellut näitä asioita vuosia, ja mulle edelleen joka päivä mä opin tästä uutta. Ja tää on myös kehollista, henkistä työskentelyä, pitkäjänteistä työtä. Mut oo iloinen siitä, että sä oot aloittanut tämän polun, sä oot lähtenyt kuuntelemaan tätä podcastia, sä oot kiinnostunut varjotyöstä, sä oot kiinnostunut tunnealkemiasta, sä haluut ottaa vastuun sun elämästä. Joten ota hetki aikaa sille, miten siistiä on, että sä oot tässä ja nyt näiden asioiden äärellä valmiina vastaanottaa se vastuullinen aikuisuus, vastuullisen ihmisen saappaat jalkaan, että sä otat 100% vastuun siitä, että sä oot tässä elämässä, sä oot valinnut tämän sielun kierron, sä oot valinnut tämän maailman, missä on äärimmäinen hyvyyden ja pahuuden polariteetti. Ja siitä, että sä oot valinnut kaikki ne asiat, mitä sulle on tapahtunut. Että sun sisällä on joku olento, joka on niin kinki, niin nurinkurinen, että se on halunnut kaiken sen kärsimyksen, mitä sä oot kokenut, jotta sä voit kokea elämää laajemmin, jotta sulla on kykyä käsittää, mitä on olla ihminen, mitä on kokea pahaa, mitä on olla ihminen, joka kokee hyvää, rakkautta, kärsimystä, menetystä. Kaikki tää. Ota elämä vastaan kokonaisena. Se on tunnealkemian ydin. Mennään tohon seuraavaan kuolemansyntiin, eli laiskuus. Ja jotkuthan tulkitsee tämän silleen protestanttisena työmoraalina, eli tällaisena fyysisenä itsensä loppuun polttamisena, että se olisi jotenkin henkisesti arvokasta. Mutta mä en usko, että kristinusko on alun perin opettanut näin, enkä mä usko, että se haluaa
edelleenkään opettaa näin, vaan tää on jonkinlainen vääristymä siitä, ehkä tämmönen niin kuin jopa kapitalistin ohjelmointi, että pitää polttaa itsensä loppuun, jotta on hyvä ihminen. Niin ei. Mä en usko, että tällä kuolemansynnyllä tarkoitetaan sitä, vaan mä uskon, että tällä tarkoitetaan nimenomaan henkistä laiskuutta, sitä, että me ei olla valmiita tekemään työtä itsemme kanssa. Ja henkisen laiskuuden vastapaino on tasapaino ja itsestä huolehtiminen, omien rajojen tunnistaminen ja sen tiedostaminen, että kuinka paljon me pystytään tekemään hyvästä energiasta käsin. Henkisen laiskuuden vastalääke on tasapaino. Ja tasapainon löytäminen siihen, että kuinka paljon meillä on energiaa mennä sinne epämukavuusalueelle. Ja henkinen laiskuus voi ilmentyä esimerkiksi sellaisena, että me ei koskaan mennä sinne epämukavuusalueelle. Me jatkuvasti luodaan todellisuutta, jossa me ei haasteta itseämme henkisesti, fyysisesti eikä sielullisesti. Mutta siinä pitää olla se tasapaino. Että jos me mennään sinne epämukavuusalueen yli, me mennään kärsimykseen, missä me paletaan loppuun, jolloin me joudutaan taas olemaan pitempiä aikoja siellä meidän mukavuusalueella, jossa kasvua ei tapahdu. Eli ajatellaan, että tässä on tällainen jana, missä me liikutaan, että joko me ollaan siellä mukavuusalueella, missä kaikki on helppoa ja me pysytään samassa paikassa ja siellä on tietynlaista turvaa, mutta joku puuttuu. Ja se mukavuusaluekin on tosi tärkeä paikka välillä olla. Mutta sitten, jos me haastetaan itseä, me tehdään uusia asioita, otetaan vastaan kritiikkiä, opitaan uusista ajattelumalleista, haastetaan omia ajattelurakenteita, mietitään sitä, että hei, että ehkä mä voisin vähän katsoa itseäni peiliin tässä asiassa. Niin silloin me ollaan siellä epämukavuusalueella, jossa me voidaan kasvaa ja kehittyä. Mutta jos me ollaan siellä liian pitkään, ja viedään se yli ja lähdetään rankaseen itseemme, niin silloin me mennään sinne kärsimykseen, missä me sitten lopulta aiheutetaan itsellemme vahinkoa. Sitten meillä on tämä meidän viimeinen kuolemansynti, eli himo. Eli tämmöinen esimerkiksi, mitä näkee nykypäivänä ihmissuhdekäyttäytymisessä, että mennään sen himon impulssin mukaan paljon ja tehdään valintoja siitä käsin, että mitä me himoitaan sillä hetkellä. Et me ei vaikka ihmissuhteessa mietitä, että mikä olisi meille oikeasti hyvä ja rakentava suhde, ja me ei tehdä sitä työtä sen eteen ja opita rakentamaan kestäviä sitoutuneita ihmissuhteita, vaan me mennään sen himon impulssin mukaan ja jatkuvasti haetaan uusia ihmissuhteita tai mennään vaan niiden ihmisten luokse, joita me himoitaan, mutta joita me ei edes välttämättä tunneta ja me koetaan tosi kovaa vetoa heitä kohtaan, mutta me ei välttämättä edes tiedetä rationaalisesti, että onko ne ihmissuhteet meille hyviä. Ja tämän himon vastalääke on rakkaus ja terve itsenäisyys. Ja terve itsenäisyys on sitä, että me opitaan täyttämään se meidän oma kuppi. Ja me ei enää haeta sitä tyydytystä muilta ihmisiltä, koska me tiedetään, että me itsessään ollaan jo kokonaisia. Mikä ei tietenkään poissulje sitä, etteikö me haluttaisi myöskin niitä merkittäviä, syviä ihmissuhteita elämässä. Yes. Nyt me ollaan käyty kaikki 7 kristinuskon kuolemansyntiä esimerkkinä radikaalista vastuullisuudesta ja sen filosofiasta ja tunnealkemian filosofiasta. Eli tunnealkemia on sitä, että me hyväksytään pahuus osana itseämme ja tätä maailmaa ja opitaan kehollistaan niitä negatiiviseksi koettuja energioita ja tunteita
ja ilmentymiä, jotta me voidaan meditaatiossa alkemisoida ne korkeavärähteisiksi, rakkaudellisiksi energioiksi ja sitä kautta oleen se muutos, jota me halutaan nähdä tässä maailmassa. Eli ensimmäinen askel siihen, että me voidaan tehdä tämän maailman tilalle, tämän meidän oman elämän tilalle yhtään mitään, on tunnistaa ja hyväksyä se pahuus. Ja embraceaa sitä. Olla läsnä sille. Ottaa vaan vastuu siitä, että okei, mä oon luonut tällaisen todellisuuden. Mä oon halunnut tätä. Mä oon halunnut kaiken tämän, mitä mulle on tapahtunut. Tää on osa mun tarinaa. Ilman kaikkea tätä ei olisi mua. Ja totta kai sun uhri-identiteetti haluaa vastustaa tätä. Sun uhri-identiteetti haluaa kynsin hampaan pitää kiinni siitä, että kun minulla on nyt sattunut tätä ja tota ja tota. Mutta onko se ikinä koskaan vienyt sua eteenpäin elämässä? Se on totta, mikä toimii. Esoteerisen magian perusfilosofinen ajattelu siitä, että tehdään niitä asioita, jotka oikeasti toimii. Otetaan vastuu meidän omasta energiasta, tehdään työtä sen kanssa. Vastustaminen on kärsimyksen aiheuttaja numero 1. Ja tässä disclaimerina se, että se ei tarkoita sitä, että me suljettaisiin silmät siltä kärsimykseltä, mitä meille tai muille tässä elämässä on tapahtunut, vaan päinvastoin me nähdään se. Me pystytään olemaan läsnä sille, me hyväksytään se pahuus ja silloin meillä on energiaa ja voimaa lähteä oikeasti muuttamaan sitä tietoisesti ilman, että meidän alitajuiset pelot ja ohjelmoinnit ja uhrimentaliteetti kääntää meidän kasvot toiseen suuntaan ja vie meidät näihin kuolemansynnin energioiden pariin, että esimerkiksi me aletaan addiktiokäyttäytymisen antaa viedä meidän elämää eteenpäin ja ollaan paljon siinä energiassa tai keskitytään siihen himoon ja ollaan siinä energiassa sen sijaan, että me tehtäisiin se tunnealkemisaatiotyö ja sitä kautta oikeasti pystyttäisiin vaikuttamaan ja luomaan sellaista todellisuutta ja muutosta, mitä me halutaan nähdä. Ja sen takia mä oon valinnut itse tämän polun, koska mussa on todella vahva uhri-identiteetti. Mussa on todella vahva potentiaali ahneuteen, mulla on addiktiokäyttäytymistä. Mä osaan tuomita, mä osaan vihata, mä osaan olla kateellinen, mä osaan olla liiallisen ylpeä. Mä huomaan olevani henkisesti laiska. Mä annan itseni mennä himojen perässä. Mutta mihin se on vienyt mut? Metsä vastaa niin kuin sinne huudetaan. Se ei ole toiminut mulle, se ei ole tuonut mulle niitä asioita mun elämään, mitä mä oon halunnut. Koska alitajuisesti mä oon halunnut kärsiä. Joku osa musta on halunnut ne kokemukset. Jotta mä oon voinut saada täyden inhimillisen kokemuksen kaikessa syvällisessä tunnekirjossain. Joten kannattaa olla alkemisti, pimeyden mentalisti. Kohdata maailma sellaisena kuin se on, eikä väittää sen olevan jotain muuta. Olisikohan mulla vielä jotain lisättävää tähän? Mulla kävi äsken silleen, että mä äänitin tämän koko jakson, mutta sit mun puhelimessa oli mennyt joku aikaraja lukkoon, kun mulla oli ollut tommonen joku rajoitus tossa, että nojapit menee kiinni kello 9, niin mä sit menetin tän podcastin loppujakson ja mä nyt äänitin sen uudestaan ja mä en tiedä, onko mä ihan niin tyytyväinen tähän ulosantiin kuin siinä ensimmäisellä kerralla, mutta tää nyt on mitä tää on ja nää on tosi isoja teemoja ja mä tuun puhumaan näistä vielä paljon ja tosiaan tämän tunnealkemian vastakohtana maagisessa työskentelyssä on sit se moraalin kehittäminen ja magian etiikka ja kestävän kehityksen, kestävän voimaantumisen periaatteet ja niistä varmasti sitten tulee oma jaksonsa. Eli se ei tarkoita sitä, että jos me hyväksytään pahuus ja pystytään olemaan sen energiassa ja pystytään olemaan läsnä meidän omalle varjolle ja koko kollektiivin varjolle, niin se ei tarkoita sitä,
että me ei pyrittäisi kehittämään moraalia ja etiikkaa ja olemaan parempia ihmisiä, vaan päinvastoin se vapauttaa meille energiaa oikeasti muokata meidän ajattelumalleja, meidän toimintamalleja ja niitä tapahtumaketjuja, joita me luodaan elämässä, kun me nähdään todellisuus sellaisena kuin se on ja tehdään työtä sen pahuuden kanssa kehollisesti, niin kuin esimerkiksi minkä tahansa näiden kuolemansynti-energian kanssa, mitä käytän tässä nyt hyvänä esimerkkinä siitä. Ja tosiaan tämä on syystäkin esoteriaa, eli salatietoa, eli tietoa tiedon sisällä, tietoa, jonka ymmärtää vasta initiaation kautta, tietoa, jonka ymmärtää vasta oman kokemuksen kautta. Joten oo armollinen itselle siitä, että jos sä et vielä täysin ymmärrä, että mistä tässä työskentelyssä, varjotyöskentelyssä ja tässä filosofiassa ylipäätään on kysymys, koska nämä on vaativia teemoja ja sulla on joku syy, miksi sä oot tällä hetkellä kuuntelemassa tätä podcastia. Ja sulla on joku syy, todennäköisesti se, että sä oot jo tehnyt pitempää henkistä työtä ja todennut, että sä et ole ehkä saanut niitä konkreettisia muutoksia sun sisäisessä ja ulkoisessa todellisuudessa. Ja sä koet, että sä edelleen vedät puoleen negatiivisia kokemuksia. Ja kun me halutaan päästä niistä, totta kai me halutaan, että meidän elämä on hyvää. Me halutaan, että meillä on paljon rakkautta, paljon runsautta, paljon seikkailua, paljon mitä ikinä. Mutta silti me huomataan itsemme kerta toisensa jälkeen siitä, että me ollaan tehty valintoja ja vedetty puoleemme tapahtumaketjuja, jotka ei välttämättä olekaan sitä, mitä me haluttaisiin. Mutta se paradoksi onkin siinä, että kun me hyväksytään se, että me ollaan haluttu tätä, niin silloin se jännite katoaa. Ja kun se jännite katoaa, niin me ei enää vedetä puoleemme niitä asioita. Lähdetään seuraavaksi tekemään toi meditaatio. Niin pääset kokemaan tunnealkemian työskentelyä käytännössä. Ja nyt uuden kuun ajan teemassa mä lupasin teille salapostissa mun uutiskirjeessä, että tehdään uuden kuun ajan manifestaatio-meditaatio tässä. Ja se onkin loistavaa työtä. Me tehdään se tällä kertaa niin sitä kautta, että me ollaan sen häpeän energian kanssa ja alkemisoidaan sen nautinnoksi. Ja sitten siitä kautta lähdetään tekemään sitä manifestaatiotyötä. Ja manifestaatiotyöstä mä haluan sanoa sen verran, koska siihen liittyy niin paljon epäselvyyksiä, on se, että sä teet manifestaatiotyötä sen takia, että sä saat jotain, niin se ei tule koskaan toimii. Sä teet manifestaatiotyötä sen takia, että sä teet manifestaatiotyötä. Se työ itsessään on se palkinto. Sun pitää oppia irrottautua niistä odotuksista. Koska sä opettelet siinä meditaatiossa kehollistaan sitä, että sä oot saanut jo kaiken, mitä sä haluat. Ja sit kun sulla on se sisäinen tunne, että sä enää tarvi niitä ulkoisia asioita, mikä vapauttaa tilaa sille, että ne asiat saa tulla sun energiakenttään. Koska sä et enää hamua niitä. Ja mä tiedän, tää on paradoksaalista ja monimutkaista, mutta todellisuuden luonne on paradoksaalinen ja mystinen. Ja sitä ei voi ymmärtää muuta kuin oman kokemuksen kautta, joten rohkeasti vaan henkisiä harjoituksia kohti meditaatio- ja rituaalityöskentelyä, oman magian tutustumiseen ja voimistamiseen ja sitä kautta sen ymmärtämiseen, että mitä on olla magian harjoittaja, tietoinen ihminen tässä ajassa ja paikassa. Okei, lähdetään harjoitukseen. Toivottavasti sulla on rauhallinen tila, jossa voit sulkea silmät ja virittäytyä sinne sun omaan kehoon. Jos sulla ei tällaista hetkeä ole tällä hetkellä, niin voit kuunnella tämän jakson loppuun myöhemmin, kun sopiva hetki tulee vaikka illalla nukkumaan mennessä sängyssä. Eli suljetaan silmät ja oman hengityksen avulla käytetään hengitystä siltana ja työkaluna
tietoisuuden juurruttamiseen kehoon. Sisähengityksellä sä ohjaat sun huomion, eli sun energian, eli sun magian, sun kehoon. Sisähengityksellä sä viet syvemmälle kehoon huomioon, lantion seudulle asti. Ja uloshengityksellä sä lepäät siellä kehossa, siinä energiassa. Sisähengitys maadottaa, juurruttaa, auttaa keskittyä. Uloshengitys rentouttaa, integroi, palauttaa. Teet tätä 5 hengityskierron ajan. Ainut mitä sun pitää tehdä on ohjata sun huomiota syvemmälle kehoon. Eli viet keskittymiskykyä, tietoisuuden voimaa sinne kehoon. Tunnet kehon, oot läsnä, annat mielen hiljentyä. Ja silloin kun tulee niitä ulkoisia aistiärsykkeitä tai ajatuksia, niin ainut mitä sun tarvii tehdä, niin on hengityksen avulla taas palauttaa se uudestaan sinne kehoon. Eli tää on se henkinen työ, mitä sä teet tässä meditaatiossa tässä vaiheessa. Sisähengitys juurruttaa, uloshengitys rentouttaa. Ja nyt kun me ollaan saatu se sun huomio sinne sun sisäiseen maailmaan, vietyä se ulkoisesta maailmasta sisäiseen maailmaan, niin lähdetään täältä käsin tunteen häpeän tunnetta. Kuvittele häpeän tunne. Kuvittele, miltä susta tuntuu, kun sua hävettää. Miltä tuntuu, kun hävettää? Missä kohtaa kehoa se tuntuu? Missä kohtaa sun kehoa sä tunnet häpeän tunteen? Tuleeko sulle mieleen jotain tapahtumaketjuja, asioita, jotka liittyy tähän häpeän tunteeseen? Sun ei tarvitse keskittyä siihen, niihin muistoihin tai niihin kokemuksiin. Ne on toissijaisia. Tässä tärkeintä on se tunne siitä, että miltä tuntuu, kun hävettää. Voit ehkä huomata, että sun keho haluaa reagoida jollain tavalla. Oot vain läsnä ja tietoinen näille tunteille. Ja nyt kun sä saat yhteyden siihen sun häpeään, sun sisäiseen alitajuisen varjoon, niin tiedosta, että se on kehollinen tunne, se on energiaa, se on tunne-energiaa, joka liikkuu sun kehossa. Ja kuten me tiedetään tässä vaiheessa, niin kaikki energia on neutraalia. Ainoastaan sun mieli ja sun sosiaaliset ohjelmoinnit on luokitellut tämän tunteen negatiiviseksi. Ja nyt kun sä tiedät tämän, niin sä tiedät, että sä voit alkemisoida tämän tunteen. Ja alkemisointiin sä tarvit sun mielen voimaa. Eli nyt lähdet vaan kuvittelemaan, että onpa ihanaa kun hävettää. Vitsi, mä nautin tästä tunteesta. Mä oon niin nolo. Mua hävettää. Mä oon ihminen. Ja mitä vahvemmin sä uskot siihen, että sä voit nauttia tästä tunteesta, niin sitä vahvemmin tää harjoitus toimii. Ja ei huolta, jos se toimii heti ekalla kertaa. Tää vaatii harjoittelua. Meidän mieli haluaa väittää vastaan, että ei me voida tehdä tälleen. Kyllä sä voit tehdä tälleen. Tää on tunnealkemisaatio, tää on mielenvoimaa, tää on mentalismia. Anna itsellesi voima ja vapaus muuttaa sun sisäisiä ohjelmointeja. Anna itsesi nauttia siitä, että sä oot inhimillinen olento, jolla on häpeän tunne. Häpeän tunne, joka aikaisemmin on rajoittanut sua. Ja nyt kun sä saat nauttia tästä tunteesta, niin lähdetään käyttämään tätä tunne-energiaa manifestaatiotyökaluna. Eli kun sulla on tää sun uniikki
elämän energia, josta sä saat nauttia kaikessa paradoksaalisuudessaan, niin kuvittele, miltä tää tunne-energia tuntuu, kun sä oot jo saavuttanut elämässä kaikki ne asiat, mistä sä haaveilet. Miltä susta tuntuu, kun se asia, mikä sulle nyt tulee mieleen, on jo sun? Miltä susta tuntuu, kun sulla on maailman upein ihmissuhde? Miltä susta tuntuu, kun kaikki vaan luistaa? Ei ole taloushuolia, ei ole mielenterveyshuolia, ei ole mitään huolia. Kaikki vaan flowaa täydellisesti ja sä saat toteuttaa ittees. Saat levätä tarpeeksi, saat tehdä tarpeeksi. Kaikki menee just niin kuin sä haluat. Miltä susta tuntuu? Tää on manifestaatiotyötä. Sä kehollistat sitä energiaa, kun sulla on jo kaikki. Ja mitä vahvemmin sä opit kehollistaa sitä energiaa, sitä vahvempi magneetti susta tulee hyville asioille, koska sun energia mätsää niihin hyviin asioihin. Anna itse saada kaikki, mistä sä haaveilet. Ja samalla luovu niistä odotuksista. Ja tämän harjoituksen kautta, tästä energiasta, tästä fiiliksestä käsin, sä voit lähteä avaamaan silmät ja halutessa kirjoittaa ylös niitä asioita, mitä sä haluat. Tästä energiasta käsin sä voit lähteä tekemään salapostin kuumatkan tehtäviä, jotka löytyy sun sähköpostista. Ja viemään pidemmälle sitä työtä, manifestaatiotyötä. Ja visualisoimaan ja sanallistaan ja kirjoittaa ylös niitä asioita, mitä sä haluat lisää sun elämään. Ja nyt sulla on energiaa tehdä ne tarvittavat konkreettiset askeleet, että sä pystyt saavuttamaan sen, mitä sä haluat elämässä. Manifestaatiomeditaation tarkoitus on pelkästään linjata meidän oma voima siihen, että me pystytään ylipäätään tekemään niitä valintoja ja tekoja, jotta me saavutetaan ne meidän tavoitteet. Se itsessään ei tuo meille mitään, vaan me itse meidän valinnoilla ja teoilla luodaan meidän todellisuus. Radikaali vastuullisuus. Kiitos. Voit tosiaan tämän kuunneltuas palata siihen salapostiin, ja jos et ole sitä vielä tilannut, niin sen pystyy tilaamaan mun linkkipuusta. Saat samalla upean 40-sivuisen magian työkirjan, missä on tehtäviä, missä pystyt lähteen tutustumaan sun omaan maagiseen polkuun. Ja haluan vielä tähän loppuun muistuttaa, että tämän kuun loppuun asti ensi syksyn Villivapaa ja voimassa avaimet maagisen naisen polulle verkkokurssin Early Bird -alennushinta on vielä voimassa. Eli siellä on muutamia lippuja vielä myynnissä tälle ensi kesän kurssille. 12 viikon valmennusmatkalle, jos me tehdään yhdessä upean ryhmän kanssa kehomeditaatiotyötä ja filosofista pohdintaa ja paljon tehtäviä ja keskustelua, jotta me voidaan syventää meidän omaa ymmärrystä meidän uniikista magiasta ja vahvistaa sitä ja luoda sellaista todellisuutta, mitä me halutaan tähän maailmaan tuoda lisää ja meidän omaan elämään. Joten jos tää kutsuu, niin mene ihmeessä mun Elsi Valerianan verkkokauppaan ja varaa sieltä. Tämä kurssi nyt Early Bird-hintaan, sen saa sieltä myös osamaksulla tai vähän halvemmalla kertamaksulla.
jos haluat messiin tälle upealle matkalle ensi syksyllä. Meillä on nyt jo upeita henkilöitä ilmoittautunut tälle kurssille ja päästään ihan supersiisteissä syksyisissä energioissa opiskeleen esoteriaa ja meditaatiota ja henkisiä taitoja ja oman magian harjoittamista ryhmässä. Yes. Kiitos. Kiitos tosi paljon, että jaksoit kuunnella tämän jakson. Tästä tuli varmaan Magia Body-historian pisin jakso. Ja tosi monimutkainen aihe, ihan pintaraapasuja vasta näihin teemoihin. Ja toivon hartaasti, että jos tää herätti sussa jotain kysymyksiä, niin laitat niitä mulle kommenttina somessa tai yksityisviestillä, niin vastaan tulevissa podcast-jaksoissa tai Instagram-postauksissa tai salapostissa. Niin joo, jes, mahtavaa. Toivottavasti sait tästä sen irti, mitä tulit hakemaan ja kuullaan taas seuraavassa jaksossa. Katsotaan, mikä siellä on teemana. Mulla on tulossa myös ensimmäinen vieras tässä lähiaikoina. Mun hyvä ystävä Joakim tulee mun kanssa juttelemaan ihmissuhteista ja seksuaalienergiasta. Ja ennen kaikkea ihmissuhteista tällaisen sisarellisesta näkökulmasta. Eli mitä on olla mies ja nainen syvässä ystävyyssuhteessa ja mitä asioita siihen liittyy. Yes, kiitos tosi paljon kuuntelusta. Mä oon Elsi Valeriaana, tää on Siskojen salaseuran Magia Body. Tervetuloa linjoille toistekin. Bye, babes!